Nyt me opetetaan teille otsikkotyylien merkitseminen. Eli tässä meillä on muokattava teksti, johon tarvitaan eritasoisia otsikoita. Ja ne saadaan tehtyä tyyleillä, jotka taas löytyy tuolta ylhäältä valikosta muotoille. Ja sieltä valitaan tyylit ja muotoilut. Ja sitten valitaan otsikko, jota halutaan muokata, ja sitä ei ole pakko maalata, vaan riittää, että viedään hiiri otsikon kohdalle ja klikataan sitä. Ja sitten valitaan haluttu tyyli. Noin. Ja sama tehdään muille otsikoille. Klikataan otsikkoa ja valitaan sille haluttu tyyli.